No niin, tervetuloa. Mä oon Joona Keskitalo, ensinnäkin hämeenlinnalainen ja sitten ehkä vähän toiseksi kirjailija. Mutta sitten meillä on täällä Mikko Leppilampi, todellinen taiteiden ja viihteen vuohi, voisi näin sanoa. Eli näyttelijä, laulaja, juontaja ja alamäkiluistelija. Aikamoinen kavalkaadi titteleijä. Ja arvaa nyt, että tämä on sieltä Wikipediasta, eikö näin? Tämä on ja nimenomaan Wikipediasta. Mikä näistä titteleistä on sulle se mielusi ja miksi? No, noista mä sanoisin, että se on näyttelijä ja se oikeastaan niin kuin johtaakin hyvin semmoiseen itselle hyvin keskeiseen niin kuin aiheeseen, jonka äärellä oikeastaan on niin kuin viimeiset vuodet se on ollut semmoinen prosessi, joka on niin kuin johtanutkin oikeastaan semmoisia päätöksiä, että miksi on tällä hetkellä siinä, missä on. Ja luonne on hyvin innostuva ja kiinnostunut asioista ja on sitten kyse harrastuksista tai työhön liittyvistä tai erinäköistä haasteista, mitä eteen tulee, niin on melkein aina ollut semmoinen, että siihen sitten niinku hyppää ihan täysillä mukaan. Ja, mä sanoisin, että et se tietyllä tavalla se, niin kuin semmoisen oman identiteetin jotenkin kirkastaminen ja jotain asian syventäminen on ollut semmoinen niin kuin tavoite. Ja mä oon kuitenkin lähtenyt teatterikorkeakoulukoulutuksen myötä sitten niin kuin näyttelijän ammattia tekemään. Ja hyvin varhaisessa vaiheessa silloin niin kuin pitänyt kynsin hampain kiinni siitä ja yrittänyt pitää kiinni siitä, että mä en lähtisi niin kuin rönsyilemään. Joo. Vaan että mä pitäisin sen suunnan ja ikään kuin syventäisin siihen. Joo. Ja sitten elämä tuo eteen tienhaaroja ja sitten kun luonne on mikä on, niin niihin on tarttunut ja sen takia siellä tollainen rimpsu ilmeisesti nyt sitten on, mutta kyllä mä niin kuin haluaisin kokea ja niin kuin keskittää itseni ja oman ammatillisen identiteettini siihen näyttelijyyteen. Joo, mä ymmärrän tuo. Mua kiinnostaa tämä henkilökohtaisesti erittäin paljon, koska mä oon hyvin samankaltaisessa tilanteessa. Mä teen päivätyökseni, Blocklerillä teen vaativaa työtä niin kuin myynnin ja markkinoinnin kanssa, joka ei niin kuin ylety siihen 8 tunnin työpäivään, jos siinä haluaa olla hyvä, ja mä aina haluan olla hyvä. Mm. Sitten mä teen kirjoja, ja niitäkin on sitten sillä tavalla, että vuoteen ja 2 kuukauteen niin tulee ulos 3. Sitten on pienet muksut, sitten sä haluat olla vielä hyvä golfari, sitten penkkikin pitäisi olla ihan kuosissa. Niin itse huomaa ainakin, että se oma mieli siinä sellaisena innostujana, niin se on myös se on taakka, koska ethän sä voi olla 100-prosenttisesti niin monella osa-alueella. Ja. Koetko sä, että sen keskittymisen ydin, haetko sä sille nimenomaan sitä, että sä menestyisit sit paremmin siinä yhdessä asiassa, missä sä haluat olla paras? Onko se, lähteekö se sieltä vai lähteekö se siitä, että sulla olisi enemmän muuta aikaa ja perheelle aikaa? No, kaikkea mutta sen lisäksi niin varmaan ehkä keskeisempänä asiana tärkeimpänä on se sellainen, niin kuin, mä haen sen niinkin kaukaa kuin keskeltä Atlantin valtamerta. Sain mahdollisuuden semmoiseen kokemukseen ja niin kuin, no joo, pääsin siis purjehtimaan Atlantin yli ja mä tiedostaen lähdin sinne oikeastaan ihan senkin takia, että se oli tietynlainen joku bucket list juttu. Mä ajattelin, että jos mä tartun tähän, niin en mä tule varmaan koskaan tekemään sitä. Toinen asia oli se, että mun elämä ja jotenkin mieli oli sellaisessa tilanteessa, että mä jotenkin niin kuin tarttin sellaista retriittityyppistä irtautumista kaikesta, jotta mä pääsen vähän niin kuin katselemaan perspektiivistä asioita ja miettimään, että mikä tässä oikein mättää. Että mä en ollut hirveän onnellinen ja kutakuinkin aika niin kuin ahistunutkin. Ja siellä sitten jostain syystä niin mä ihmettelin, että miksi mä oon niin onnellinen siellä, sit kun niin kuin aika jollain tavalla asettu. Informaatio ei tullut mistään muualta kuin vaan se, mitä siinä ympärillä oli. Elämä oli ihan äärettömän yksinkertaista. Ja sitten mä sen niin kuin tajusin, että siitähän se johtuu, että mä riitän. Joo. Ja sitten se sellainen myös semmoinen orastava katkeruuden siemen, joka rupesi istahtaa jotenkin sinne itteensä sellaisen, että miksei mua niin kuin jotenkin nyt nähdä kaikkena siinä, mitä mä haluaisin olla ja miksei niin kuin asiat jotenkin toimii ja lähden rullaamaan. Ja nyt kun katsoo taaksepäin, niin eihän siinä ole mitään järkeä siinä, että sulla on niin kuin vaikka 10 asiaa,
johon sä haluaisit niin kuin identifioitua tai ihmiset niin kuin jotenkin arvostaisi sua siinä. Ja sit sä raapasit kaikkea niin kuin ikään kuin vähän sitä pintaa niin, että sä voit niin kuin vaan merkkaa sen, että tehty ja jotenkin selvitty tai suoriuduttu. Just näin. Mutta se, että siellä jotenkin siellä Atlantilla niin kuin muistui mieleen kaikki, että minkä takia esimerkiksi joku rippileiri tai joku polttarireissu on niin kuin, vaikka se on ajallisesti lyhyempi se viikko kuin vaikka koko peruskouluaika tai kouluaika ylipäätänsä, niin minkä takia se tuntui niin kuin kuitenkin niin paljon niin kuin merkittävämmältä ja tutustui niihin ihmisiin paljon paremmin, oli se tietysti, että aika voi olla myös syvää, että se ei vaan siinä ensimmäisessä ajattelutavassa semmoinen lineaarinen niin kuin aikajana, että kaikki on aina jotenkin niin kuin tasan ja niin kuin määritetty. Ja siellä se niin kuin ymmärsi, että 24 vuorokautta niin kuin ihmisten kanssa tollaisessa mikroyhteisössä on jotenkin ajan syvyydeltä niin paljon enemmän kuin pituudelta. Joo. Ja sitten se jotenkin loksahti myös, että totta kai se on myös siinä semmoisessa omassa identiteetissä ja siinä tekemisessä, että jos mä keskittäisin kaiken sen energian ja kaiken mun kokeman, mitä mä oon reppuun saanut, niin sen yhteen asiaan ja syventäisin sieltä, niin kyllä se niin kuin ikään kuin pienen kannen alla, niin sieltä löytyy niin kuin loputtomasti, mihin niin kuin sitten panostaa ja kaivaa. Ja sitten siinä niin kuin vaan herää ja niin kuin semmoisen asioiden niin päätösten ja pohdinnan äärellä, että mikä on sitten niin kuin merkittävintä, että onko se sellainen kuin vaan, että mut tunnettaisi siitä, että mä teen tosi paljon ja sitten mä saisin siitä jotenkin respektiä tai jotenkin itse kokisin niin kuin täyttymystä, että vitsi, mä tein jotain Suomen ennätyksiä jossain viihdeohjelmien jaksojen tekemisissä tai että kato, kun mulla ei ole yhtään vapaa-päivää ja silti mä niin kuin elän. Ja, niin, että Mikko ja oli tehokas mies. Joo, ja sitten, tai sitten se, että paljon me tienaan tai jotain muuta. Joo. Et siihen tuli myös sitten niin kuin hirveästi niin kuin punnittua myös sitä niin kuin ikään kuin aineettoman ja aineellisen pääoman arvoa, merkitystä ja muuta. Mutta toi on, se on eri asia ymmärtää, kun tehdä sille asialle jotain. Mm. Sittenhän pitää niin kuin mennä sanoista tekoihin ja rupeaa jättää asioita pois. Ainakin itse huomaa sen, että mä ymmärrän täysin, minkälaiseen liemään mä oon itteni laittanut. Mutta silti, kun tulee se tilanne, että tälle pitäisi sanoa ei, niin mä en saa irti itsestäni sitä. Mutta sä ilmeisesti sitten sait, sä rupesit järjestään sanoon ei asioille. Ja millä asioilla sä sanoit ensimmäiseksi ei? Joo, ja se niin kuin, sehän ei tapahdu hetkessä. Että kyllä se on semmoinen, niin kuin mä sanoinkin, että se on useamman vuoden prosessi. Että kyllä mä muistan sen, että mä onnistain, kun mainitsin nyt rippileirin, niin varmaan sitä tulee jostain seurakunnan niin kuin järjestämältä laskettelureissulta, jossa on ollut ihan älyttömän niin kuin mieletön fiilis ja hyvä henki. Ja sitten jotenkin se vaikutuspiiri on ajanut siihen, että joku varhaisteini tulee kouluun ja sanoo, että mä oon tullut uskoon. Ja sitten mä olin viikon uskossa. Ja sitten niin kuin Atlantilta tulee täysin valaistuneena, niin se varmaan kesti 2 viikkoa, kunnes se niin kuin arjen oravapyörä taas nappaa kiinni. Mutta kyllä sitten niin kuin iän myötä niin kuin myös oppii ikään kuin niin kuin ottaa mukaan sieltä joitain työkaluja, joitain sellaisia asioita, että tätä mä haluan ylläpitää. Se voi liittyä ihan hyvin vaikka johonkin, että mä haluan pitää itseni fyysisesti hyvässä kunnossa, niin sitten mä vaan niin kuin päätän, että mun niin kuin elämään kuuluu säännöllisesti vaikka urheilu. Niin sitten vaan niin kuin pitää siitä kiinni, jossain vaiheessa vaan rupeaa istahtaa ja se tapahtuu itsestään. Ja tuossa alkoi sellainen prosessi, mä sain sieltä tämän työkalujen mukaan. Ja sitten ei myöskään ehkä ne päätökset sitten, kun elämä on ehkä olekaan sellaista, että kun sulla on vastuita ja on talolainoja ja niin kuin huolehdittavia, niin ei oikein ole realististakaan, että hyppää niin kuin ikään kuin yön yli vaan johonkin, että okei, nyt mä lopetan kaiken ja aloitan niin kuin tyhjältä pöydältä. Vaan kyllä sitä niin kuin silleen rakenteli näin, että mietti jotenkin taloudellisia asioita, että mihin mä siirrän ja teki budjetoi vähän juttuja ja sitten rupesi raptoa jo etukäteen vähän, että jos mä nyt teen tämän niin kuin päätöksen ikään kuin jättää vaikka sen lypsävän lehmän, niin ne viihdeohjelmien juontamiset ja juontokeikat pois ja en haikaile enää ikään kuin jostain niin kuin pop-artistiudesta tai iskelma-artistiudesta tai mistään vaan, että mä niin kuin keskitän ja palaan siihen, mistä kaikki alkoi, että siihen näyttelijyyteen, niin esikässä niin kuin sanottua, että mulla niitä näyttelijän töitä heti olisi. Niin sieltä se niin kuin lähti ikään kuin semmoinen prosessi ja kyllä mä olen ihan samaa mieltä niin kuin siinä ja nyt se on iskostunut koko ajan, että
että ei se ole vaan, että mikä sun sydämessä tuntuu tai mitä sä itse koet olevasi, että mikä se sun identiteetti, kun me eletään kuitenkin muidenkin ihmisten kanssa täällä ja yhteiskunnan kanssa, niin kyllä sitten loppujen lopuksi on kuitenkin se, mitä sä itse ajattelet ja tunnet, ja sitten niin kun sen jälkeen se, että miten sä toimit ja miten muut sut näkee. Sitten me reflektoidaan niin kun muista ihmisistä loppujen lopuksi identiteetti, kyllä, että me muille ollaan. Ja sitten se oli ihan yksinkertainen sellainenkin, että syntyi tällaisia ajatuksia ja viisauksia jossain vaiheessa, että jos mä ikinä haluan, että mut vielä juonnetaan sisään, niin mun pitää lopettaa muiden juontaminen sisään. Joo. Tai jos mä haluan, että mut noterataan ja tunnustetaan näyttelijänä, niin sittenhän mun pitää eikö niin näytellä. Just näin. Se voisi olla aika oleellinen osa. Niin, että mä en halua, miksi kaikki sanoo koko ajan, että mä oon juontaja, kun mä oon näyttelijänsä. No koska sä työksesi juonnat, ja se mikä näkyy ulospäin on se, että sä juonnat, niin sinun sä oot juontaja. No, niinpä. Näin se vaan menee. Ja sit mä tein, asiat tuli jotenkin täydellisesti siihen Tanssitähtien kanssa. Mun 10. kausi tuli päätökseen ja mä olin jo sen puhunut kanavan ja tuottajien kanssa sit etukäteen, ettei se tule niinku puskista. Ja siinä oli ehtinyt jo toi ensimmäinen joku Hautalehto-kausi tulla ulos ja tiesi, että hei, että nyt tämä toimi. Ja oli ehtinyt käydä ne keskustelut useampien tuottajien ohjaajien kanssa myös tästä, niin kuin, että mä aion nyt panostaa tähän. Ja se otettiin hienosti vastaan ja sitten se oli jo lähtenyt niin kuin, tavallaan kytemään jotain projekteja ja muita. Niin sitten se vaan tuntui just oikealta, että hei, Kaspian poika oli syntynyt ja asetettu kotiin ja menty naimisiin. Ja, 10. kausi tuli päätökseen ja kaikki vaan jotenkin vaan silleen loksahteli. Ja siellä oli sen Atlantin lisäksi totta kai myös sellaisia esimerkiksi niin kuin, ironista kyllä, mutta niin kuin ikään kuin monellakin tapaa oli mulle ratkaisevassa asemassa se pandemian aika, että se niin kuin pakotti pysähtyyn. Ja se oli toinen sellainen ikään kuin, että sit mä oon oikeasti paikoillani ja vähän aikaa se noise päässä, semmoinen hirveä kuohunta käy ja sitten kun se alkaa laskemaan, niin rupeakin näkemään kirkkaammin. Joo. Nämä oli tämmöisiä vaiheita ja sitten on päätöksiä. Sitten mä jätin sen, niin kuin sen identiteetin pois ja rupesin syventää siihen näyttelyyn. Joo. Tämä tarkoittaa, että sulla on vakaa usko siihen, että se sun paras roolisuoritus, se on tulossa vasta. Se on jotain, mitä sä et ole vielä, että se on vielä jotain parempaa ja se on tulossa. No onpa muuten huojentava huomata. Täytyy oikein ääneen sanoa se, että koska mulla on niin selkeä vastaus tähän ja tämä on täysin hurskastelematonta, koska mä huomasin heti, että mä reagoin silleen, että ei, en mä enää ajattele noin, että paras tai jotain, vaan jollain tavalla ihan aidosti päästänyt irti siitä, että keskittyy ikään kuin, että vastaa perunan kerrallaan ja keskittyy aina siihen yhteen asiaan ja se on mitä se on siinä hetkessä ja sitten tulee, ne on niin kuin erilaisia. Joo. Ne on jokainen omiin kokemuksinsa ja ei, mulla ei, mitään, niin kuin, ei mitään tarvetta enää saavuttaa jotain sellaista vaikka palkintoa tai jotain semmoista niin kuin tunnustusta siitä. Aina tarvitsee tunnustusta ja näin, mutta että mä jotenkin koen, että se niin kuin tulee jo ihan siitäkin, että me tiedetään vaikka siinä niin kuin työryhmässä ja ohjaajan kanssa vaikka, että hei, tämä oli just se, mitä me haluttiin ja me onnistuttiin, tai palkataan uudestaan tai annetaan niin kuin vaativimpia rooleja. Tai se, että ihmisenä mulle riittää se, että siellä kotona, se ei ole aina ollut näin, koska on ollut sokea sille, mutta että se, että kotona mun lähimmäiset ja se koti on niin kuin voi hyvin ja ne arvostaa ja tykkää ja rakastaa ja et se on jotenkin että kuulostaa niinku tämmöiseltä niinku lässyttämiseltä. Ei, kun se, mun mielestä se on äärettömän kypsä vastaus. Mutta se tulee sieltä niinku kuitenkin sen kaiken jälkeen, että se on pitänyt käydä se niinku rämpiminen, jotta pääsee siihen niinku tilanteeseen, että voi päästää irti. Ja sitten kun nyt mä oon huomannut sen, kun on vähän päästänyt irti, eikä enää ikään kuin pitchaakaan koko ajan itteensä niin kuin, ja hae sitä hyväksyntää ja tunnustusta, niin se rupeekin tulemaan. Hei, me ollaan Viinamäen podcastissa ja tähän liittyy Authors Distillery, jossa säkin oot osakkaana, niin mulla olisi muutama kysymys alkoholista, ja, jotka tavallaan liittyy myös tähän, miten ollaan keskusteltu. Eli
suhde eri asioihin sun elämän aikana on muuttunut. Miten suhde alkoholi, minkälainen se on nyt tai minkälainen se on ollut joskus, jos sä lähdet tämmöistä palloa purkaa? Se on mielenkiintoinen, kun se on... Ehkä sekin on sellainen jollain tavalla niin kuin vähän tabu, vaikka se on kuitenkin niin vahvasti ollut ihan kaikkialla, mutta varsinkin jotenkin suomalaisessa kulttuurissa. Ja miksei vielä voi puhua niin kuin suomalaisena miehenä ja jotenkin semmoisia niin kuin perinteisesti, ja ajatellaan kotimaisia elokuvia ja taidemaa ja kulttuurimaailmaa ja kaikkea. Että se on niin kuin, se on aina jotenkin ollut niin vahvasti siellä läsnä oikeastaan ihan senkin takia, että se on jotenkin semmoinen väistämätön niin kuin paha tai miksei hyvä, mutta se osa niin kuin elämää. Ja siksi se aina liittyy niin kuin tarinat, jotka sitten jollain tavalla koskettaa tai niihin samaistuu. Ja se liittyy hirveän vahvasti niin kuin jotenkin aina, että siellä on jotain niin kuin päihteiden viinan kanssa tekemistä ja mitä se vaikuttaa perheisiin. Mutta se on, mä koen jotenkin, että ongelma on ongelma niin kauan, kun sitä ei tiedosta. Ja sitten kun sen tiedostaa, niin se ei enää ongelma, se on ongelma, vaan se muuttuu niin kuin asiaksi, jonka kanssa voi elää ja sen kanssa voi tehdä päätöksiä. Ja sillä tavalla ehkä mä oon tyytyväinen siitä, että mä oon ollut aina kauhean tällainen niin kuin itse analysoiva. Ja niin kuin pohtinutkin sitä, että millainen mä haluaisin olla ja mitkä asiat johtaa siihen. Ja sitten sitä kautta törmännyt nuorempana sellaisiin tilanteisiin, että tajunnut, että hetkinen, että nyt mä muuten en ole yhtään se, mikä mä halusin olla. Ja mä rupesin näkemään itteni ulkopuolelta jotenkin, että miltähän mä näytän. Ja että mä juon liikaa ja mä oon niin, just ehkä se innostuminen ja jotenkin semmoinen sosiaalisuus. Mutta sitä kautta ehkä myös se, että on epävarma ja haluaa sillä tavalla hyväksyntää ja tulla jotenkin pidetyksi. Ja sitten ajattelee, että no sit pitää lähteä kaikkeen mukaan ja ehkä mä oon hauskempi ja rennompi ja niinku, räiskyvämpi, jos mä juon ja niinku hulluttelen ja teen niinku hassuja juttuja ja muuta. Et sitten, mut sit, kun se oli varmaan jotain sellaista, mä olin täyttämässä 35 ehkä about jotain tätä luokkaa, niin mä koin, että se oli, mulla oli semmoinen vaihe, jotenkin elämässä mä kipuilin ihan hirveästi siitä, että mä rupesin tajuamaan sen, että mun näyttelijyys ja jotenkin se semmoinen taiteilijuus alkaa niin kuin kadota jotenkin. Tai ainakin musta tuntui vahvasti siltä ja mä niin kuin rimpuilin sen oma identiteetin kanssa, joka sitten niin kuin heijastui ihan kaikkeen. Siihen liittyi semmoinen, että lähti niin kuin väkisin niin kuin oikein sarja yrittämään ja mulle tuli semmoinen olo jotenkin, että mä en saa koskaan niin kuin tätä mun taiteilijuutta ja niin kuin ajattelijauraa enää käyntiin. Että mulla on ihan sama, mistä se tulee, kunhan mä jollain tavalla saan jotain tunnustusta ja pärjään. Joo. Ja sitten sillä ei ollut oikein väliä, että mitä se oli. Ja sitten niin kuin lähti mukaan firmoihin ja laittoi uusia pystyyn ja jotenkin niin kuin yritti identifioitua niin kuin vaikka miksikä. Ja sitten sitä jollain tavalla korreloi koko ajan niin kuin myös se, että sitten oli jossain koko ajan ja kun ahisti tai ei saanut unta niin sit, tai ei jaksanut treenaa, niin sitten seuraava pyörä lähti niinku siihen, että sitten niinku joi enemmän. Ja sitten mulle tuli sellainen olo silloin, mä muistin, se oli kesän jotain loppua, olin yhden kaverin nelikymppisillä. Ja sitten mä ajattelin jotenkin, että mä haluaisin välttämättä mennä sinne, mutta mä meen ja sitten ainakaan mä en juo. Ja sitten mä ajattelin, että no en mä olisi juonut mitään. Mä tajusin, että mä olin kuitenkin niinku juonut pari pulloa varmaan punaviiniä, mulla oli ihan sellainen pöhnä ja jotenkin tosi masentunut olo ja kiukkunen ja sellainen niin kuin synkkä ja katkera. Ja mä tajusin, että tämä ei ole niin kuin kivaa, mulla on pöhöttyneessä kunnossa. Ja sitten mä ajattelin, että mä en halua olla tämmöinen, niin kuin, että nyt on jotain tehtävä, että joko mä niin kuin päästän irti ja niin haastetaan paskat kaikelle, tai sitten mä vaan teen jonkun päätöksen. Ja silloin mulla alkoi semmoinen, että mä kokeilin, mä otin oikein semmoisen kunnon niin kuin repäsyn ja mä olin. Se kesti sitten loppujen lopuksi vuosi 8 kuukautta, semmoinen täystipattomuus ja hirveä treeni käyntiin ja kaikkea. Sitten mä niin kuin todistin jotenkin itselleni ja identifioidun uudelleen. Joo. Ja koen, että vitsi, tämä tuntuu hyvältä. Ja sitten mulle tuli kuitenkin sellainen olo, että meillä oli just uusi ravintola, Pastor, niin kuin avattiin ja oltiin panostettu oikein niin kuin viineihin ja sitten koktaileihin. Ja musta tuntui jotenkin järjettömältä se, että miksen mä sais
niin kuin edes maistella viineen tai miksen mä osaisi olla sellainen, että mä voisin ottaa niin kuin vaikka viinilasillisen tai kaksi ruoan kanssa. Ja silloin mulle tuli taas semmoinen olo, että hei, mä haluan olla se tyyppi, joka ei sano, ei olisi niinku semmoisia 100-prosenttisia niinku kieltäytymisiä, mutta että mä pystyis, miksi mä pystyn niinku hallitsemaan sitä. Ja sitä kautta rupesi niinku tavallaan tulee se, että se tasapaino löytyy. Sitten se on aika hyvin pysynyt. Joo. Mut. Ja nyt niin kun, jos nautit alkoholista, niin mietit erilaisia asioita. Sillä ei haeta jotain pelkästään siitä olosta, vaan ne on mahut, muut, tämmöiset jutut. Ollaanko me niinku semmoisessa suhteessa tällä hetkellä? Joo, ja sitten just ne tietyt hetket. Mä oon kova fiilistelee vaikka sitä, että mä oon jossain tietyssä tunnelmassa, tai sitten just vaikka joku tietty rooli on menossa, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten mä pukeudun, millaista musaa mä kuuntelen ja muuta. Tai sitten sä vaikka menee reissuun ja matkustaa johonkin niin paikkaan, niin jos me ollaan jossain niin kuin, Portofinossa tai jossain tietysti paikassa tai Etelä-Ranskassa, niin totta kai se heti vaikuttaa siihen, että mitä mä tilaan, miten mä näen sen kuvan. Että mä haluaisin olla semmoinen niin kuin Talented Mr. Ripley tai joku tämmöinen niin kuin George Clooney komo henkinen joku, että juo sen niin kuin espressonsa tai onko se joku niin kuin kampaari tai mikä viini se on. Niin kuin, että ne vaikuttaa, että mä oon niin kova fiilistelemään. Joo. Ja sitten taas, jos me ollaan niin kuin lätkä matsin tai treenien jälkeen tuossa, sitten mennään viiteen penniin niin kuin jätkien kanssa, niin se on niin kuin, totta kai, ei tulisi mieleenkään ottaa siinä lasillista viiniä, vaan sitten se on se kylmä laager, mistä se kuuluu niihin hetkiin. Ja sitten jos on vaikka tämmöinen hyvä, että mä tuun jostain niin kuin duunireissusta tai kuvauksista, mä oon pitkään jotenkin niin pitkiä päiviä ja pitkä putki niin kuin takana, ja sitten pääsen niin kuin siihen asettuun siihen kotiin ja lapset on nukkumassa ja pääsen niin kuin asettumaan ja vaimokin ja pussaa siinä hyvää yötä ja menee ja sitten mulle tulee se oma hetki ja mä oon aina joskus miettinyt sitä ja haaveillut, että voi mä haluaisin semmoisen hetken, että sitten kuuntelisi niin kuin hyvää jatsia ja pyöräyttäisi niin kuin hyvän rommin tai viskin tai miksei niin kuin gin tonicin tai jotain niin kuin semmoista, mutta että se on niin kuin, ja sitten mä kuuntelen sitä tiettyä muusta. Se on niin kuin tämmöisiä, joo. Se meni kaukaa, mä maalailin sitä, mutta ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Mä ymmärrän täysin, mitä sä tarkoitat. Ja itsellä se lähtee myös, niin kuin, mun mielestä se on tärkeä ymmärtää, että se välttämättä, että jos otat sen yhden rommin tai kaksi, niin kyllä se alkoholilla on vaikutus, joka avaa. Tavallaan sä pystyt ehkä, mä ainakin näen niin kuin semmosia maailmoja, kun mä mietin sit kirjoittamista tai muuta, tai mä aika usein haaveilen siinä sohvalla. Se liittyy siihen, mitä mä niin kirjoitan, niin se avaa ihan eri tavalla. Mutta ei se, että mä juon niitä 7 tai 8, niin sitten se, niin kuin, se sumentuu. Ja mulla liittyy paljon siihen se, että mikä lasi mulla on. Nimenomaan minkälainen se fiilis on siinä. Mulla on erilaisia kristallilaseja, vaarivainaan, niin kuin tämmöisiä Venäjältä tuomia. Ja mä maistan silloin siinä hetkessä sen koko historian, minkä mä tiedän. Se oli Rautaruukilla tehtaanjohtaja, kävi paljon siellä Venäjällä ja kertoi niitä tarinoita, mitä siellä on tapahtunut. Niin se kaikki tulee siinä hetkessä siihen sen yhden niin kuin, tavan kautta. Ja siinähän on ihan sama, kun musta silloin meidän pastaravintola-ajoilta, itse asiassa just oltiin eilen tyttären 18-vuotista dinneriä niin kuin perhevoimin syömässä ja sitten Lusinteskaissa, jossa on kutakuinkin se vanha pastorjengi. Meillä oli siis sommelierinä ikoninen, oli 16 vuotta ollut Palasissa just, ja sitten tuli meille sinne pastorin Pekka Koiranen, ja hän sitten opetti mulle sit näistä viineistä, ja sitä kautta sit meille tuli niinku meskalit ja kaikki tämmöiset, niinku, että pääsi tutustumaan erilaisiin maailmoihin. Mutta se sanoi hyvin toi Pekka aina, että ei ole tarjoilijoita, että kaikki olette tietyllä tavalla sommeliereja tai ainakin niinku myyjiä ja tarinankertojia, että koska kyllä niinku viini myydään aina sillä tarinalla ihmisille, jotka eivät tiedä, mitä ne haluaa. Ja sitten heti, kun sä osaat niin kun kertoa sen, niin kun, että okei, tässä on tämä lista, mutta että hän tykkää tästä, että on tämmöinen niin kun perhehistoria niin tässä, ja sitten nämä nuoret ottanut haltuun sen, ja niiden identiteetti on nyt tällainen, ja sitten katsokaa sitä väriä, kun se on vähän niin kun laimeamman näköinen, mutta maku tuntuukin sitä isommalta. Niin sitten, kun teet sen pienen tarinan siitä, ja sitten sitä kautta niin kun sä
rupeatkin niin kuin miettimään ja sä maistat ihan eri lailla, keskityt siihen eri lailla, sitten sä syvennät siihen. Niin ehkä takas siihen niin kuin peruna kerrallaan ja asioihin niin kuin syventämiseen, niin tossa, että sä et otakaan niitä niin kuin 7 niin kuin dokaamisen takia, vaan sen, että jos mä nyt teen sen gin tonikin, niin nyt mä haluan tehdä sen niin kuin vaikka Ari Kaura on opettanut, että siinä on oikeasti, niin kuin, että mikä lasi se on ja kuinka paljon mitäkin siinä on. Ja sitten sä niinku tavallaan maistat sen ja yrität etsiä ja aktiivisesti oikein niinku pohtia, että onko tämä nyt se hyvä, miksi tämä on se, joka voitti niinku palkintoja ja muuta. Niin silloin siihen syventyy. Mm. Ja sitten se maistetaan, niin siitä voidaan keskustella. Ja se on mun mielestä niinku hieno. Sitten musta siihen kuuluu myös se, että jos sulla on joku tietyn aikakauden vaikka viini tietyltä alueelta, niin mä tykkään sen, että siihen laittaa sen aikakauden ja siltä alueelta sieltä tulevaa niinku musiikkia esimerkiksi. Joo. Tai katsoa vaikka jotain sen aikakauden taidetta tai jotain, mutta et yhdistelee niitä asioita ja sä meet sellaisen, sä syvennät siihen. Joo. Ja toi on mun mielestä hauska juttu, että mä oon miettinyt sitä, että kun mä saan siitä sellaisen kokemuksen, mitä mä saan harvasta, jos mä löydän tämmöisen hetken illalla, lapset on nukkumassa ja muuta. Miksei se voisi olla omenamehu? No ei siellä kaupassa ole semmoista omenamehu, mille on rakennettu samanlainen tarina tai et ihmiset ei suhtaudu siihen niin intohimoisesti. Että alkoholi on kuitenkin se on tullut tuolta niin kuin ihmiskunnan historian alusta asti jotenkin sellaisena käsityötuotteena, mihin on ladattu paljon tarinaa erilaista ja niin kuin siihen hetkeen, niin se on vaan semmoinen juttu, että et niillä on ehkä helpompi fiilistellä kuin että vedät sä valion omenamehua vai jotain muuta siinä hetkessä. Joo, ja sitten toi, ehkä tämmöinen puskista nyt vastakysymys. Miten, tai mua kiinnostaa, että miten sä ajattelet tämän, että miten sä tulkitset tämän niin kuin vanhan viisauden tai sanonnan, että viina tai viini, mun mielestä menee yksi yhteen, mutta käytetään nyt Viinamäen podissa viina. Joo. Viina on viisasten juomaa. Mm. Miten sä sen niin kuin tulkitset? Mä tulkitsen sen kyllä jotenkin niin, että sun on pakko ymmärtää sen olemus, koska muuten se vie sut mennessään. Et siitä se tulee se viisasten juoma. Ja jos sä suhtaudut siihen ylimalkaisesti tai ylimielisesti pelkästään päihteenä, niin sit se on luultavasti tuho, niin kuin se on hyvin monelle. Kyllähän tässä ei, sen voi sanoa ääreen, niin kuin sä sanoit alussa, että on tietyllä tavalla tabu. Mm. Niin me puhutaan kuitenkin nytkin aineesta, missä me puhutaan, että me fiilistellään, niin se on tuhonnut todella monia elämää. Mm. Tuolta se niin kuin lähtee, että sen kanssa on parempi olla viisas tai tarkka, jotta sä voit siitä nauttia. Ja musta, ja niin kuin vielä tuosta, kun mä sanoin siitä itselle ainakin, niin kuin, että mitä mä koen sen, niin kuin, että ongelma ei ole ongelma, joo, kun sen tiedostaa, niin mä en koe, että mä olen koskaan ollut sillä tavalla niin kuin sen niin vahvasti sen ongelman äärellä, kun ehkä, tai jos katsoo, niin varmaan olinkin. Mutta että nyt mä koko ajan jollain tavalla niin kun mä tiedostan sen, että mä voisin olla perso sille, että mun lähtee niin kun lapasesta. Joo. Ja sitten kun jos mä oon lähtenyt juhlimaan juomaan, niin sit se on aina lähtenyt kuitenkin. Sitten hei, nyt se vie jonkun kynnyksen yli, niin sitten mennään. Ja sitten ei halua mennä nukkuun ja oi vitsikö siis jatkaa vielä huomenna ja muuta. Totta kai sitten kun tulee lapset ja aina kun on työt käynnissä ja muuta, niin sehän niin kun automaattisesti sitä niin kun jarruttaa ja on prioriteetit ja vastuut, mutta jos se on koko ajan ajatuksissa vaikka se, että mä haluan fiilistellä sen, että mä oon nyt niin kuin yksin valveilla tässä ja mä tuun vaikka lätkän jälkeen tai jostain keikalta kuvauksista ja mä menen saunaan, niin kyllä mä haluaisin ottaa vielä toisen ja kolmannen. Ja jos mä juon 4 kaljaa yksin, niin kuin saunassa tai paljussa fiilistellen. Ihan vaan sen takia, että koska mä nyt haluun. Ja sit se jää siihen. Niin mä oon sieltä, että okei, tää on ollut koko ajan tietoista, mutta se on ollut hyvä, että mä koko ajan myös pohdin sitä, että mä en vaan ajattelematta vedä niitä. Niin, vaan mä koko ajan mietin, että miksi mä teen tän. Joo. Ja silloin se mä koen jotenkin, että okei, tää on niin kuin mulla niin kuin hallussa tai jotain. Mut sitten vielä tohon niin kuin viisasten juoma, niin kun se totuus on kuitenkin myös se, kaikki me huomaamme sen, että kyllähän se vapauttaa jollain tavalla se, että jos sä juot sen yhden drinkin tai sitten pari lasia viiniä siinä,
niin kyllähän se niinku kielen kanta niinku sille tavallaan niinku vähän kyllä relaa ja siellä rupeaa tulemaan niinku eri lailla niinku ajatus juoksee ja juttu lentää ja kyllä mä koen aina niinku kuitenkin niin, että semmoiset niinku innovatiivisimmat ja niinku villeimmät mielikuvituksellisimmat ajatukset ja ideat niin lähtee jotenkin tollaisissa hetkissä. Mä oon täysin ja keskustelu on usein myös niinku kauhean värikkäämpää, vapaampaa ja syvempää, rohkeampaa. Joo. Ja tota, että mä jotenkin myös ajattelen sille ehkä niinku, että se on kaunista ajatella vaan se, että niinku, että viisaat osaavat juoda sitä, mutta myös se, että antiikin kreikan filosofitkin on varmaan huomannut se, että kun parin ruukullisen jälkeen, niin tota, muuten vitsi, kun on viisas fiilis, niin joo, jotenkin, että sitten lähtee niinku ajatus, että kirjatkaa nämä ylös. Niin kuin, joo, ja se, mutta se varmaan lähtee, se lähtee kuitenkin ei siitä, että sun älykkyysosamäärä paranisi, vaan siitä, että estot niin lähtee tai heikkenee. Ja, mutta silloin tulee mun mielestä siihen kysymykseen, että pitäisikö meidän pystyä olemaan ilman niitä estoja, ilman sitä tuommoista laukaisevaa ainetta. Mm. Tai en mä tiedä, mihin se niinku johtaa, ei se välttämättä hyvänkään niinku johda, mutta tota, toi on mielenkiintoinen kysymys. Sitten kun ollaan ton äärellä, niin se on vielä kuinka paljon se vaatii enemmän sitä, että sit siinä hetkessä sä ymmärrät, niin kuin pitää jollain tavalla kuitenkin kontrollia ja huomioimaan niinpä muut ja tajuamaan, milloin sä et enää voi hyppää autorattiin tai muuta. Niin kuin, että se on semmoinen, niin että sitten ollaan niin kuin todella jo sellaisen, niin kuin, että sit pitää, niin kuin, että ollaan tosi herkällä alueella. Ja se on niinku semmoista mun mielestä hieno säätöä ja sitten ja se vaatii niinku todella sellaista niinku asioiden päällä olemista ja selkärankaa ja joo viisautta. Ja se sitä on musta kiinnostava niinku sillä tavalla myös niinku pikkusen tunnustella, että missä ne menee ne rajat ja miltä se tuntuu ja mä uskon, että kaikki jokaisesta asiasta voi tehdä intohimon. Mä oon huomannut sen erinäköisillä niinku keikoilla tai ton työn myötä, että ei mua vaikka kiinnostanut joku alueellisen niin kuin terveysasemien tai jotenkin sen historia jossain Pohjois-Karjalassa. Ja sitten mä menen joku 110-vuotisjuhlaa isännöimään tai sinne keikalle. Ja pitää niin kuin opetella ne kaikki historia, mikä siihen liittyy. Ja sitten mä ajattelin, että mitä mä saan tästä. Mitä enemmän mä siihen niin kuin syvennyn, niin sitä enemmän mä rupean kiinnostumaan siitä. Ja sitä enemmän mä rupean odottaa, että voiko tämä olisi jotain keikkaa, mä pääsen näyttämään, mitä mä oon oppinut. Joo. Ja kertomaan. Ja mä opettelin nimet ja vuosiluvut ulkoa ja kaikkea. Niin samalla lailla tollaisenkin asiaan, niin mä uskon, että jos siihen niin kuin syventyy ja aktiivisesti keskittyy siihen, että miltä musta tuntuu ja miksi mä haluan juoda. Ja miksi mä haluaisin ehkä juoda tässä tilanteessa vähän enemmän. Onko mä valmis vastaanottamaan sen, miltä tuntuu huomenna aamulla? Onko mä hoitanut niin, että mulla ei todella ole nyt vastuita ja velvollisuuksia? Miten mä niin kuin tasapainottelen ja arvotan asiat siinä hetkessä? Niin silloin siitä tulee jo sellaista niin kuin tavallaan korkeaa tiedettä. Niin kuin joo, ja tietoista toimintaa. Niin. Niin kuin, joo, ja se on joo ihan kiinnostavaa. Siitä voi tulla jopa semmoinen oma niin kuin aktiivinen niin kuin harrastus ja intohimo siitä, että ja identifioitua sellaiseksi, joka pystyy sen tekemään. Joo. Kyllä. Hyvä. No viimeisenä oikeastaan kysäsen sitten näistä viinahommista, että no mikä on nyt sitten se tämän hetken lempidrinkki? Ja sä et saa vastata nyt, että se riippuu tilanteesta. Sä joudut antamaan, ei tästä hetkestä, vaan sä joudut nyt laittamaan yhden muiden yläpuolelle. Ja sä voit vastata myös olut tai rommi, se ei ole pakko olla drinkki, mutta laita yksi sinne muiden yläpuolelle ja jätetään se sinne. Mä olisin halunnut vastata suoraan niin tästä Plum. Mä sanon näin, että se menee niin kuin vaiheittain, tulee jaksoja. Joo. Ja se riippuu tilanteesta, mutta sitä ei saa sanoa. Niin. Kaikkien, mä oon ollut joskus tosi vahvasti viskityyppi, dikkailun niistä, rakastan punaviinejä. Mutta sitten jotenkin, kun mitä enemmän on niinku oppinutkin ehkä, niinku, että mikä on konjakin ja viskin ja armaniakin ja kaikkien ero, ja sitten kun löytyi jotain kautta, ja nyt mennään niinku tarinoihin ja historiaan ja sitä kautta niihin makuihin ja näin, mutta kun saa ensimmäisen kerran maistaa semmoista todella niinku
vanhaa, laadukasta, tummaa rommia. Joo. Kun ajattelee niin kuin rommin tavallaan, niin kuin mahdollisuudet joka suuntaan, niin kuin, että mihin se toimii ja mitä sillä voi niin kuin tehdä. Se on jotenkin todella hieno tuote. Mä melkein nyt sitten vastaisinkin ja vastaankin nyt sitten. Oikein hyvä tumma rommi. Joo, hyvä. Multa kysyttiin tämä kysymys silloin, kun mä olin siinä penkissä ja täällä oli toinen haastattelija. Mä vastasin samanlailla. Me laitettiin sinne molemmat se rommi sitten kuitenkin. Oikein? Joo. Wow. Hyvä. Hei, kiitos tästä. Oli mukava. Onko rommia vielä? Eiköhän täällä ole jo. Pitäisi ottaa tämän veden jälkeen. Kyllä. Yksi tämmöinen tumma rommi. Joo.